Hei rakkaat laatuelokuvien ystävät ja tervetuloa Totuuselokuvasta vlogin pariin. Tossa vähän aikaa sitten nimimerkki Aku ehdotti, että mitä jos mä tekisin top 5 listauksen parhaista trilogioista. Ja niin, päätin sitten ottaa haasteen vastaan. Ennen kuin mennään tohon meikäläisen listaukseen, niin ehkä täytyy hieman pohjustaa valintakriteereistä, eli saattaa olla, että joissakin trilogioissa on huomattavasti vahvempia leffoja. Spoilauksena esimerkiksi nyt ei ole tulossa Terminator-trilogiaa juurikin tästä syystä. Siinä on Terminator 1 ja 2 on hirveän vahvoja elokuvia, mutta se kolmonen, se on oikeasti, se on niin heikko, että se vie tavallaan siitä niin kuin trilogiasta sen arvon. Ei voida puhua, että se on hyvä trilogia, vaikka siinä on kaksi hyvää osaa. Eli mä oon valinnut sellaisia trilogioita, joissa kaikki kolme osaa on vahvoja leffoja. Ja niin, sillä tavalla, että siellä ei tavallaan niin kuin yhtään heikkoa ole. Toki saattaa olla pientä tason notkahdusta jossain vaiheessa, mutta se, että siellä ei ole kuitenkaan mitään Terminator 3, The Rise of the Machines kaltaisia peikkoja. Mutta nyt siis Raulin 5 parasta trilogiaa. Ja siellä numero 5 on sellainen trilogia. Mä olin itse asiassa valinnut jo hyllystä Paluu tulevaisuuteen -trilogian, mutta siis mä kävin mielessäni pitkään kamppailua, että kumpi näistä tää on. Valitsin tän, mutta viime hetkellä ennen kuin painoin rekkiä, valitsinkin toisin. Mutta ennen kuin mä paljastan, että mikä se on, niin täytyy muuten sanoa, kattokaa miten järjettömän kätevä. 3 elokuvaa niin kuin löytyy yksistä kansista toisin kuin siellä 5 oleva Die Hard, joka no todennäköisesti tästäkin on julkaisu, jotka olisi yksissä kansissa, mutta mulla sitä ei ole. Mutta tosiaan Die Hard-trilogia löytyy meikäläisen 5. sijalta. Ja minkä takia, niin no siis leffassa ensinnäkin, mistä mä aloitan? No elettiin 80-lukua ja silloin se oli niin kuin isojen miesten kulta-aika, eli Arnold, Stallone, ne niin kuin jyräs lippuluukuilla, ne oli action-tähtiä. Oli Dolph Lundgrenit ja kumppanit niin kuin myös, mutta niin ja totta kai Chuck Norris. Mutta siis se, että tavallaan oli tuommoisten niin kuin isojen muskelimiesten aikakausi. Sitten vuonna 88 John McClane, siis Bruce Willis, näytti sen, että hei, voi olla tämmöinen normaalivartaloisempikin, ei niin lihaksikas tyyppi, voi olla niin kuin vakavasti otettava action-tähti. Ja musta tuntuu, että Die Hard 1 oli yksi näistä leffoista, joka niin kuin, tai ehkä tämän elokuvan ansiosta alkoi tämmöinen uusi aikakausi. No, Die Hard 2 on mun mielestä ton trilogian heikoin osa, mutta ei todellakaan huono elokuva. Siis mun mielestä Renny Harlinin top 3 menee se niinku kolmanneksi paras leffa, mitä Renny on tehnyt. Tykkään todella paljon. Siinähän se miljöö on tosiaan sitten lentokenttä, kun ensimmäisessä leffassa on se Nakatomi Tower vai Nakatomi Building, mikä se on. Mutta et sama idea periaatteessa, että otetaan pieni alue, jossa on terroristeja, joita sitten vastaan John McClane joutuu taistelemaan, mutta just, että se pidetään hyvin pienellä alueella. Ja Die Hard 3, joka taas on niin kuin hyvin moderni niin kuin toimintaelokuva, siis siinä mielessä, että se, siitä oli niin kuin karissut kaikki se kasarihenkisyys oikeasti pois. Mikä on mun mielestä tavallaan hienoa, että trilogiassa tavallaan onnistutaan, että se onnistuu niin kuin uusiutumaan tai uudistamaan itsensä. Tietenkin tässä alueena oli isompi, se oli kaupunki, mutta kuitenkin niin kuin, että tavallaan sama periaate, mutta vaan uusissa vaatteissa. Oikein hyvä trilogia. Harmi, että tämän jälkeen ei ole tosiaan tullut yhtään Die Hard-elokuvaa. Niin odottaisin kyllä mielellään, että tulisi jotain hyvää John McClane actionia. Sieltä 4 sitten taas löytyy Indiana Jones. Eli ensinnäkin ykköselokuva, eli Kadonneen aarteen metsästäjät.
aivan täydellinen seikkailuelokuva. Siis niin kuin vauhtia, toimintaa ja sitä seikkailua, semmoista kevyttä seikkailun tuntua. Aivan helvetin hyvä. Paljon niin kuin juonenkäänteitä ja näin, mutta siis se, että tämä leffa puksuttaa kovaa eteenpäin, mutta tämä tuntuu siltä, niin kuin, että jokainen käänne on niin kuin Indiana Jonesissa tai niin, tämän leffan nimihän ei ole Indiana Jones, siinä ei mainita Indiana Jonesia, vaan se on The Riders of the Lost Ark, eli niin kuin kadonneen aarteen metsästäjät. Niin se, että jokainen käänne tuntuu loogiselta, sille on syynsä. Se on semmoinen asia, mikä puuttuu hyvin monesti niin kuin moderneista seikkailuelokuvista, että tavallaan on enemmänkin silleen, että on kirjoitettu joku kohtaus, että hei, päähenkilöt pitää viedä tänne, ja sitten keksitään joku typerä, ei todellakaan uskottava plot device, jolla päähenkilöt kuljetetaan siihen suuntaan. Se on huonoa tarinankerrontaa, ja tässä ei sitä ole. Puhumattakaan siis John Williamsin aivan uskomattoman legendaarisesta tunnarista, siis niin kuin mitäpä trilogia olisikaan ilman tämmöstä niin kuin hyvin ikonista tunnaria, mikä itse asiassa muuten Die Hardista puuttuu, mutta John Williams hoiti Indiana Jonesin täydellistä, täydellinen biisi. No sitten kakkososa, eli Tuomion temppeli, sehän on huonoin osa noista ja niin mikäli Tuomion temppeli olisi parempi elokuva, niin todennäköisesti tämä Indiana Jones trilogia olisi ollut korkeammalla meikäläisen listalla. Mutta Tuomion temppeli, sehän on siinä mielessä hyvin mielenkiintoinen niin kuin elokuvana, että se on hyvin synkkä, se on jopa pelottava tai siis sillä tavalla niin kuin, ja raaka verrattuna niin kuin esimerkiksi edelliseen elokuvaan. Mutta sitten taas tähän on ympätty tämä Short Rounds vai Shorty Rounds ja sitten se Willy, tämä nainen, joka siinä on, jotka taas niinku, että siinä on comic sidekick ja sitten nainen, joka kirkuu koko ajan, se on vittumainen ja sekin on semmoinen huumori mimmi niinku siinä mukana. Ja et tässä on niinku tyhmää huumoria, joka ei toimi, mutta silti tämä on niinku jotenkin raaka ja synkkä. Et niinku ei. Siinä mentiin pieleen, mutta silti se on sen verran vahva. Siinä on kuitenkin se Indiana Jones-henki ja totta kai nostalgiapisteitä nyt sen verran, että legendakohtauksia, siis todella legendaarisia kohtauksia. Kaikki apina-aivojen syönnit ja kalimaa, missä otetaan se sydän rinnasta ja sitten lopussa kun ne paetaan, niin mennään niillä kaivosvaunuilla ja sitten loppujen lopuksi ollaan siellä riippusillalla, jonka Indi lyö sitten siis kaikki, tässä on tosi paljon hyvää seikkailua silti. Ja sitten myös toi viimeinen ristiretki, joka on mä asetan täysin samalle viivalle kadonneen aarteen metsästäjien kanssa, eli ihan 5/5 kamaa, aivan helvetin hyvä, siis niin kuin uskomattoman hyvin on saavutettu se alkuperäisen leffan tunnelma, taas natsit pahiksina, oikeasti Indyssä kaikista parasta on natsit pahiksina, ja niin kuin vaikka tässäkin vähän tuntuu typerältä se, että kun mennään Berliiniin ja sitten siellä Indy saa Hitleriltä nimmarin ja kaikkea tämmöistä, se tuntuu ehkä vähän irtonaiselta. Mutta siis todella mainio elokuva oikeasti, Indiana Jones ja tai siis Harrison Ford Indiana Jonesina ja sitten Sean Connery Henry Jones seniorina. Todella loistava kaksikko, todella loistava kaksikko. Indiana Jones. Fuck yeah. Siellä 3 trilogioista löytyy meikäläiseltä kummisetä. Todella, todella hyvä trilogia ja siis uskomattoman hieno niin kuin kuvaus Corleonen suvusta ja etenkin Michael Corleonen elämästä, niin kuin läpileikkaus siitä, miten hän ykkösessä
Ensimmäisessä kohtauksessa, jossa hänet näytetään, hän sanoo tyttöystävälleen, että minä en ole perheeni, ja siinä niin kuin vannoo, kuinka hänestä ei tule samanlaista. Ja sitten mitä tapahtuu. Siis aivan niin kuin käsittämättömän hieno tarina oikeasti kaiken kaikkiaan. No, kummista trilogiasta täytyy sanoa, että mä olisin ihan tyytyväinen, jos olisi vaan ensimmäiset kaksi osaa. Mun mielestä ne on ne parhaat. Kolmonen on tässä heikoin. Mutta tietyllä tavalla se kolmonen, miten niin kuin päädytään siihen niin kuin manttelinperia-asiaan ja mafioiden kilpailuun ja tietenkin sitten se ajankuva, että kun ollaan tultu vähän eteenpäin, niin on niin kuin vanha Michael Corleone siellä. Ja tietenkin nyt se, että Kummisetä kakkonen jää siinä mielessä vähän kesken, että se loppuu, no nyt tulee pieni spoileri, mutta siis kun se loppuu siihen, kun Fredo on tapettu, ja just se niin kuin Michael on yksin siellä kaiken sen valtansa kanssa, mutta hänen kaikki läheisensä ja ovat niin kuin hieman etääntyneet, tai sitten ne on tapettu. Ja et todellakin tämä niin kuin Vito Corleonen sanonta, että pidä ystävät lähellä, mutta pidä viholliset vielä lähempänä, niin on todellakin niin kuin saavuttanut, niin kuin, tai se on tullut todeksi. Mutta joo, kolmonen heikoin osa noista, mutta hieno leffa kyllä, tykkään tosi paljon. Sitten tietenkin tämä Nino Rotan niin kuin uskomattoman upea ja ikoninen tunnari, siis veikkaan, että se on ollut yksi syy, vaikka tämä Koppalan leffat ovat aivan upeita, niin yksi syy on miksi ne ovat niin legendaarisia tai nousivat hyvin nopeasti, niin on myös uskomattoman upea musiikki. Elikkä siellä kolme siis oli Kummisetä. Ja siellä kaksi yltää Sergio Leonen dollaritrilogia. Aivan täydellinen trilogia. Kaikki kolme osaa, siis aivan mestariteoksia. Sergio Leone tosiaan niin kuin osoitti sen, että niin kuin tällä trilogialla, jotka tuli niin kuin lähes peräkkäisinä vuosina, niin sen, että mikä mestariohjaaja se on. Etenkin siis, no okei, tämä kourallinen dollareita, joka aloittaa tämän dollaritrilogian, niin sitähän Akira Kurosawa syytti plagioinnista, koska ihan ymmärrettävästi, koska Yojimbo-leffa, joka oli ilmestynyt vuotta vai kahta aikaisemmin, niin tämä onnensoturi-elokuva, niin kyllähän tämä kourallinen dollareita on aika yksi yhteen, tai niin kuin remake, mutta siis todella hieno remake, miten niin kuin feodaaliajan Japanista on siirrytty sitten villiin länteen. Mutta sen jälkeen tuli tosiaan toi Vain muutaman dollarin tähden, joka niin kuin myöskin aivan mieletön elokuva, mutta Hyvät, pahat ja rumat, siis herra jumala, Hyvät, pahat ja rumat, vittu mikä elokuva, siis se on mestarito, siis se on aivan, se on niinku, se on oikeesti, se on niinku 6/5 elokuva. Pelkästään jo niinku se kohtaus, jossa tässä lopussa niinku tää Blonde, Angel Eyes ja Tuko kolmestaan kohtaavat siellä hautausmaalla, jossa sitten tämä Blonde, eli Clint Eastwoodin hahmo, sanoi, että hän kirjoittaa kiveen nimen niin kuin siihen, että mitä siinä haudassa lukee, josta ne aarteet löytyy, tai siis se kulta, mitä ne on metsästänyt. Ja sitten sen jälkeen kaikki kolme tyyppiä pakittaa, ja he seisovat siellä hautausmaalla ja katsovat toisiaan, ja kuvataan sitä tilannetta. Siis se on oikeasti aivan käsittämättömän mahtava, miten pelkästään niin kuin kuvakerronalla, musiikilla pystytään kertomaan jo, niin kuin tarina ja niin kuin vaan se, että kolme miestä seisovat paikallaan ja tuijottavat toisiaan. Mitä siinä tapahtuu? Miten jännitettä kasvatetaan ihan uskomattomalla tavalla?
Siis todennäköisesti elokuvakouluissa käytetään tätä, tai ainakin pitäisi käyttää niin kuin malliesimerkkinä siitä, että mitä voidaan tehdä periaatteessa niin kuin sillä tavalla, että kohtauksessa ei tapahdu mitään. Se kestääkin varmaan joku mitä 3-5 minuuttia, mä en nyt muista, mutta siis siitä kun lasketaan kivi maahan ja ensimmäiseen laukaukseen, siis siinä on oikeasti monta minuuttia. Aivan huikea leffa. Sergio Leone nyt muutenkin on kyllä niinku ihan tähtiohjaaja. Joo, tykkään todella, todella paljon. Ja meikäläisen listalla kaikkien paras trilogia on, yllätys, yllätys, Star Wars, eli Tähtien sota. Se on vaan monella tasolla oikeasti paras trilogia maailmassa. No ensinnäkin trilogia, joka mullisti maailmaa ja niin kuin elokuvakenttää. Et periaatteessa Star Wars teki tommosesta avaruusfantasiasta ja niin kuin mainstreamia. Ja musta tuntuu, että Tähtien sota -trilogia oli se ensimmäinen trilogia, joka alkoi niin kuin raivaamaan tietä suuremmin niin kuin genre-elokuvan ja tämmöisen niin kuin leffan ehkä semmoista, että se sitten tuli hyväksyttävämpää, tai että se ei enää ollutkaan sille vaan niin kuin lasten ja hörhöjen juttu, vaan niin kuin, että se oli ihan hyväksyttävää, että kaikki voi dikkailla tollasesta avaruusfantasiasta. Ja siis muutenkin todella upea kattava trilogia, kun ajattelee vaikka temaattisesti, että siellä ihan perinteinen sankaritarina, hyvä ja paha, minkälainen kasvutarina siellä on, sieltä löytyy niin kuin tämmöistä lankeemuksen kautta sitten niin kuin hyvitystä ja kaikkea, siis kaiken kaikkiaan aivan helvetin kova trilogia. Ja tietenkin jälleen kerran John Williamsin ikon, ei edes se, että hän on säveltänyt yhden ikonisen tunnarin, vaan se, että tuossa on niinku monta teemaa, jotka niinku jengi tunnistaa tota niin, ja pystyy hyräilemään, kun sanoo vaan, että no, miten se menee se Imperial March tai se biisi, kun New Hopein lopussa annetaan mitallit, kun on Death Star tuhottu ja näin. Joo, ei varmaan tarvii enempää selitellä. Musta tuntuu, että mä teen joskus ehkä Star Wars-arvostelut, niin paneudun sitten hieman enemmän noihin leffoihin. Mutta siinä oli meikäläisen top 5 trilogiat. Pistäkää tuohon kommentteja alapuolelle, mitkä teidän mielestä on parhaat trilogiat, ja kommentoikaa, jos on mielestänne väärässä. Niin, ja tosiaan kertokaa myös, että mitä listoja tai tämmöisiä top 5 listauksia mä voisin jatkossa tehdä. Mulla itse asiassa on jo tiedossa, että mitä mä teen seuraavaksi, mutta saa heittää ideoita, mä mielellään toteutan niitä. Hei, kiitoksia kaikille, että olette uhranneet aikaanne kuunnellaksenne meikäläisen löpinöitä. Muistakaa vinkata näistä videoista myös kavereille. Tykätkää ja pistäkää tää mun kanava tilaukseen, ellei se ole jo. Sellaista. Ensi kertaan.